puolesta toivottaa teidät kaikki todella sydämellisesti ja lämpimästi tervetulleeksi tähän Merikarvian jokipäivään. Tämä jokipäivä on tapahtuma, joka avaa Merikarvian kesän. Kesän, joka tulee sisältämään todella paljon hienoja asioita ja tapahtumia. Ihan improvisoiden avata nuorison kalakingi-kilpailu. Ei ole mitään ohjeita, niin kuin ei ollut kunnanjohtajallakaan. Saatte aikaa 3 minuuttia. Avatkaa kisa, niin kuin ammattilaiset sen tekee. Yes, kalakingit ei saa nyt avattu. Ei. Normaalisti ei me tarvita tähän 3 minuuttia aikaa. Tsemppii kaikille ihan oikeesti kalakingi-kisaa. Ja pitäkää hauskaa. Ulkona raitisilma on se pääasia. Ja näin. Olli. Haluatko sä sanoa tähän jotain? Hei, siinä on Kalakingin kisa avattu. Annetaan vielä herroille aplodit. Ja nyt nuoriso saa lähteä tonne Jokisen Markon perässä käteni osoittamaan suuntaan. Se on 53. No niin, lämpimästi tervetuloa. Miltä elämä näyttää, koska pottukoira saapui paikalle? Hyvältähän se näyttää. Millä pottukoira tämän Julkiskalakisan aikoo voittaa toisen kerran? Heittämällä Vieheen järveen ottamaan kalatyössä. No niin, siinä ei sitten paljon puheita tarvi. Annetaan pottukoiralle lämpimät aplodit. Niilo, kiva kun pääsit Merikarvialle. Sen näkee miehen niinku mies loistaa, hymyilee. Se on yhtä raitista ilmaa. Mikä on Niilon salainen ase? Millä Niilo tänään kisan vie? No kyllä se nyt tämmönen ammattitaito tai tällainen niinku tulee, sillä se otetaan. Mahtava, annetaan Niilolle aplodit. Siinä on itsevarmuutta, se on ammattitaito. Ja Niilo otti eilen Merikarvian ensimmäisen kirjolohen. Minkälaiset fiilikset, tuliko kalanappas kiinni? Olisi ihan 5/5. Se oli niinku 5/5 ja annetaan Niilolle iso käsi. Niiloon pääsette sitten seuraamaan. Miki Rotta ja Boheemi, lämpimästi tervetuloa lauteille. Kaverit ovat kuuluisia, muun muassa 24 tuntia haasteista ovat kävelleet Helsingistä minne? Turkuun. Helsingistä Turkuun, Espoosta Turkuun näillä. Hei, mä yksitellen teitä haastattele. Millä Boheemi tänään kisa voitetaan? Se ei ainakaan siellä kävelemällä, että sanotaan, että veikkaat huumorintaju, puhuu mukavia niille kaloille ja tuommoista. No nyt kun kysyt, niin voi olla, että mä en ehkä voita kisaa, mutta kunhan mulla on hauskaa. Se on ehkä tärkeintä. Annetaan mulle iso käsi tälle. Se kalassa käynti. Se on meidän firma Julkis. Ja Katri, mitä sä sanoit, kun mä surkuttelin sulle, kun ei naiset lähde mihinkään. Ja sitten sanotaan, kun ei naisia pyydetä mihinkään. Mitä sä silloin mulle sanoit? En kyllä ihan tarkkaan muista, mutta sanoin varmaan, että minä varmaan sitten lähden, että kyllä sitä aina pitää koittaa. Ei sitä mitään saa, jos se yritä. Mä muistan, mitä sä sanoit. Ei kai tämän päivän emäntä tollasia oo. Kohta mä päästän kilpailijat tonne Koskelle. Menkää mukaan, menkää katsomaan, menkää auttamaan. Saa auttaa.
Aivan puhdas. Kolmella heinolla. Yksi kala tuossa vähän tarttu, mutta pääs irti, että kyllä mulla on luotto, että vielä iltapäivällä tulee. Jes, voitto koti. Kyllä. Tämähän on mun ensimmäinen hopea kala. Ikinä. Eli nyt mun pitää vaan mittailla. Mua kiinnostaa nyt toi pitu. Älyttömän siisti. Kolme heittoa siihen meni, niin saatiin ensimmäinen pisu. Ai ai. Ja se lähti kyllä nyt tällä kertaa ihan ruokakäyttöön. Mä en oo ikinä oma pyydystämää kalaa syönyt, joten kyllä nyt on kirjolla ja halusin pitää. Yes. Mutta tosi hyvä fiilis. Hyvä ilma. Puitteet. Mikäs tässä? Mikäs tässä? Yes. Ei muuta kuin tseppi. Kiitos. Aamupäivä meni? No, yks kala ylös ja pari karkas, niin siitä se on pikkuhiin jo lähtenyt, mutta voitto eritä vielä se kala. Mitä seuraavaksi? Nyt lähdetään syömään ja sitten sen jälkeen jatketaan. Sitten täällä siiman päässä on jiki ja kun on heitetty, niin mitä suomalainen mies nyt teki? Se olisi jo kelannut kerran. Sen viehän ja heittää toista kertaa. Miksi? Koska sille on ennen vanhaa opetettu, että jos et heti kelaa, niin hauki syö sen. Ei. Siellä on jiki, koukku on ylöspäin, se ei jää niin herkästi pohjaan, ja jos siellä olisi nyt se ahven parvi, niin se ahven näkee heti, kun se on viehen kiinnostunut. Täällä on ihan älytön määrä. Joeli on saanut 43 senttisen. Berneri on saanut 46 senttisen. Onni on saanut 44. Tullut 53 senttinenkin kala. Mutta yksi suuri kala on löytynyt. Se on tullut Pintupe Natural heittoperholla toiseen heittoon. Ja vuoden 2019 kalakingin on... Niilo Velikallio, annetaan raikuvat aplodit Niilolle! Lämpimät onnittelut, pataessa on sydämessä varmaan. Miltä tuntuu olla vuoden kalakin? Tosi kiva olla. Sä oot heti sen olevan kaveri, että sä pärjäät elämässä. Hei tuo, mulla on sulle nyt palkinto. Haluatko sä pitää vähän mikkiä? Sit aika kun mä haen tuota palkintoa, niin kerro noille yleisölle jotain mukavaa. On ollut tosi kiva olla teidän kaikkien kanssa. Kalakingiksi ei tulla rahalla, eikä tuurilla, vaan sillä, että mennään raittiiseen ilmaan, pyydetään kaverit mukaan, nautitaan luonnosta. Siinä on sulle kalakingin lippis, siinä on sulle vieherasia. Ja hyvä yleisö, vuoden 2019 kalakingi, Niilo, raikuvat aplodit, eikä siinä vielä kaikki. Sä saat täältä lahjakortin meidän tehtaan myymälää ja muista, sä saat ostaa sille ihan mitä sä haluat tuolta ja käyttää kaikki rahat. Ole hyvä, kiitoksia ja kireitä siivoja. Ja pyydetään seuraavassa järjestyksessä julkis kalastajat lauteille. Pikkukatti Posiolta, nykyään merikarvialainen. Näytäs hauperiin kaikille. Kyllä löytyy rautaa. Ja seuraavana sieltä tulee pari valjakko aina niin iloinen. Miki Rotta ja Poheemi.
Nämä on oikee kesämiehiä. Kesämiehiä etelästä. Ja seuraavana Lempäälän keisari The Niilo 22. Niilo on ylittänyt itsensä niin moneen kertaan se on viimeisen parin päivän aikana, että sä tarvisit jo siitä palakinnon. Ja sitten pottukoira, Kiuruveden lordi. Tässä on hei 5 julkis kisaajaa. Nyt on aika sitten kertoa päivän tuloksia. Mikirotta. Mun on pakko kysyä, että minkä mittainen se kala oli? Mä kysyin häneltä ja kuva tuli, mutta minkä mittainen se sun mielestä oli? 42 ehkä. No niin, annetaan Mikirotalle aplodit. 42 senttinen kirjolohi. Ja se oli sitten semmonen tilanne. Niitä tuli 2 kappaletta. Se on huikea saavutus. Eka kertaa merikarvia, joilla on oikein kunnolla kalassa. Eli sä pääsit kilpailussa 5. Meillä ei joko voittajia. Numero 4. Mutta jäi 2 senttimetriä pisimmästä kalasta, mutta kappalemäärä huikeet 9 kappaletta kirjolohia Boheemi. Annetaan raikuvat aplodit. 9 kappaletta. Mä sanoin, kun kuva alkoi tulemaan, että ei pitänyt laittaa eilisen päivän kaloja. Mutta ilmeisesti kalakeitto oli tehnyt tehtävänsä ja toisella erällä kalaa alkoi nousemaan. Kyllä. Sitten meillä on 1 kalan pituus, joka oli kaikilla 3 sama. Elikkä päivän pisimmät kalat, 49 senttiä tasan, pikkukatti, pottukoira ja Niilo 22. Annetaan raikuvat aplodit. Ja kerran vuodessa voi vain olla 1 julkis kalakisan voittaja. Lukumääräisesti kaloja Niilolle tuli 1 kappaletta. Niilo on numero 3. Mieti, sä oot pronssimies ensimmäistä kertaa kalakisassa. Niilo 22, raikuvat aplodit, pronssia tuli. 2 jäljellä. Ovankylän tyttö ja Kiuruveden lordi. Katri, 49 senttiä. 2 kappaletta. Onnittelut. Se oli mahtavaa, se oli hopeeta. Niilo, itse asiassa mä sanoin väärin, mutta sä olit bronssilla, sä olit hopeella. 1 kala ja 2 kalaa ja voittaja tällä vuonna. Yhteistulos, eli 4 kappaletta kirjolohia. 3 saman mittaista ja voittaja valittiin lukumäärän perusteella. Pottukoira, onneksi olkoon. Annetaan raikuvat aplodit. Lämpimät onnittelut. Ja ihan saat suoraan lähetykseen kertoa, millä fiiliksellä. Hyvää fiilikset, ne on vaikka tiukille meni, mutta niin kuin sanoin, niin lopussa tulee ratkaisemaan. No niin, se on itsevarmuus on kaiken A ja O, ja näin tiukkaa se kalastus on.